Saatko sua kutsua Katriks vai mikä on sun nimi nyt kaikille ihmisille? No, mua voi kutsua Katriks tai Katiks. Kumpikin okay. Hyvä. Kumpikin no, hyvä. Tämä on hyvä. Mulla on sellainen lapsuuden trauma, että kun mä olin kiltti, niin mua kutsuttiin Katiks. Sitten kun mä olin tehnyt tuhmuuksia, niin mua kutsuttiin Katriks. Mutta mä oon nyt aikuisena yrittänyt päästä tämän trauman yli ja mä en enää reagoi silleen negatiivisesti siihen Katriin. No niin, hyvä. Ihan joo. Ensimmäisenä voitaisiin tehdä semmonen, että sä voisit esitellä itsesi, että kuka meillä on täällä ja mitä kaikkea joo. Sä oot tehnyt. Ja saat käyttää siihen ihan runsaasti aikaa, että ihmisiä kiinnostaa aina niin kuin persoonat. Mä oon siis Katri Kanninen, mä oon psykoterapeutti. Mä koulutan psykoterapeutteja, kirjoitan tästä aiheesta. Mä oon 3 lapsen äiti, niistä ne alkaa olla jo aika isoja. Mulla on 22 ja 19 ja 15-vuotiaat lapset. Sitten mä oon myös ollut tutkija aikanani, eli mä oon väitellyt, mä oon psykologian tohtori ja väitellyt erityisesti sit psykoterapiatutkimuksesta ja traumoista ja kiintymysteoriasta. Joo. Ja kyllä mä ajattelen, että sellainen pitkä tutkijataustakin jättää sen oman merkkinsä itteen psykologina, että siitä aika niin kuin tavalla seuraa sitä aikaa ja kyseenalaistaa monia ilmiöitä, kyseenalaistaa aika paljon sitä, mitä lehdissä lukee, eikä ikään kuin purematta niele asioita. Et sellainen sitten jarmaa tällainen elinikäinen arpeutuminen. Niin sä oot niin kuin, onko se tuonut sulle semmoista, että sä haluat jotenkin semmoisen oman näkemyksen luoda enemmänkin, kuin että vaan uskois sen jotenkin yleisen psykoterapiaan? Kyllä se varmaan niin on, että just kun mä oon komponnut sekä tämän ikään kuin tämän psykoterapian tekemisen ja opettamisen ja sitten on se ikään kuin se tutkimustausta, niin sitten kun nämä ainekset laittaa yhteen ja sitten mä oon vuosikausia niitä opettanut ja hieronnut ensin psykologian opiskelijoille ja sitten psykoterapian opiskelijoille ja kuulee ne kysymykset, miten tämä tehdään tai miten tämä on tai miksi tämä on näin ja sitten vuosia miettii niitä ja pohtii ja se on sellainen intohimon aihe, sitä oikeasti miettii ja pohtii sitä, että miten nämä asiat on ja miten ihmisiä parhaiten autetaan ja mikä olisi ne pahimmat mokat, mitä voisi tehdä ja mitä tehdään terapiassa, kun opettaa näitä asioita paljon ja sitten oikeasti haluaa tietää, että ei näe vain mielipiteitä tai näe jonkun suuren ajattelijan lausahduksia, vaan osaa miettiä sitä eri kulmilta ja eri näkökannalta. Hei, kuinka moni on myyty jo nyt tähän Katin vierailuun? Jumalan kautta, siis meidän alalla on yleisesti semmoinen jotenkin hankala ilmiö. Muutenkin se mieli melkein tästä sanoo vähän sen, niin kuin mennään pääaiheeseen. No. Mikä on just tämä suuret ajattelijat ilmiö, että kun joku X sanoi näin, niin nyt me ei sitten muut, me pienemmät terapeutit ei oikein voi. Ja, että on semmoisia niin kuin koulukuntia, mitä niin kuin pitäisi noudattaa hirmu voimakkaasti. Kyllä. Ja mä muistan niin kuin omasta psykoterapeuttikoulutuksesta, niin mä arvostan sitä tosi paljon, mutta siellä oli semmoisia ilmiöitä myös, mitä mä en arvosta niin kuin jälkeenpäin. Mä mietin, että ne oli niin kuin liian voimakkaasti sanottu, että tälle ei sitten koskaan saa tehdä. No mähän on tehnyt just niitä juttuja, mitä ne sanoi, että ei saa tehdä. Ja mä oon huomannut, että ne toimii ihan älyttömän hyvin. Kyllä. Vielä kun tietysti on psykoanalyyttinen, mikä on tämmöinen niin. Klassinen muoto. Niin ihanaa, että sä niin kuin oot jotenkin luonut semmoista omaa. Joo, ja tuntuu kyllä, että aika radikaalisti opettanut vähän erilaisia asioita kuin esimerkiksi mitä muut opettajat on voinut opettaa, joiden ikään kuin ne oppi-isät, jotka on nimenomaan usein miespuolisia ja tulee jostain 1900-luvulta, niin et kyllä se on aika hurjasti meidän aika muuttuu ja miten me asiakkaita kohdetaan, minkälainen me yhteiskunta. Me ollaan tasa-arvoisia, me halutaan neuvotella yhdessä asioita, me halutaan ymmärtää asioita. Joo. Ei siellä kukaan voi ylhäältä päin ajatella, että tietynlaisiin rooleihin ikään kuin sujahdetaan ja niissä rooleissa pysytään ja tämä olisi jotenkin tervehdyttävää. Et siitä on kyllä hyvin vähän näyttöä näin tutkimuksellisesti, että sen tarvitsisi olla näin. Dino Rider Ghost nimimerkki kysyy multa heti, että no mikälainen aihe olisi semmoinen, mitä ei saisi tehdä? No mä voisin miettiä vaikka psykoanalyyttisessä oli hirmu
niin kuin tarkkaa se, että mitä terapeutti voi kertoa itsestään potilaalle. Mm. Ja se on semmoinen klassikko, että sen psykoterapeutin pitäisi olla semmoinen aika pidättyväinen. Ja siinä niin kuin ehkä semmoisessa ilmaisussa on aika rajoittunut siinä minun opissa. Ja mä tein pari vuotta silleen, ja se oli mulle jotenkin tosi hankalaa. Ja sitten mä tajusin, että ei itse jos mä aion tehdä tätä hommaa niin kuin yhtään enempää kuin 5 vuotta, niin mun on pakko muuttaa tämä tyyli niin kuin omaksi itsekseni. Ja minä rupesin olemaan Ville. Ja sen jälkeen minun asiakkaatkin sanoivat, että sä oot paljon parempi nykyään. Että se semmoinen vähän niin kuin liimattu semmoinen pidättyväisyys, niin yhtäkkiä hävisikin. Ja sitten mä rupesin olemaan tosi rohkea. Ja sitten tämä somejuttu on tehnyt se ihan next levelille, että mä oon puhunut ihan kaikesta mahdollisesta. Mm. Ei sitä kukaan ole häiriintynyt vielä tähän mennessä hirveämmin. Että... Joo, tästä aiheesta mä voisin puhua monta tuntia. Kirjoittanut tästä aiheesta peräti artikkelin mun sellaisen amerikkalaisen mentorin kanssa, Charles Gelson kanssa, joka puhuu tällaista aidosta terapiasuhteesta. Me ollaan kirjoitettu aiheesta neutraliteetti. Joo. Ja myös, että sitä tarvitaan. Mutta ei sennasta, niin kuin tiedättekö te sarjakuvissa on sellainen, makaa sohvalla asiakas ja sitten siinä vieressä istuu sellainen pujopartainen analyytikko, joka kärsii abstinenssista tai vähentää peräpukaamista tai jostain muista pidätysongelmista. Tämä on niinku se kauhukuva, että siellä istuu joku tällainen, joka pidättelee eikä anna itsestään mitään. Et ihan niinku tutkimuksellisesti tällä ei ole mitään näyttöä tai on sille jotain. Sen takia olen kirjoittanut myös neutraliteetista. Me tiedetään ihan yksinkertaisesti, että jos sanat itsestäsi liikaa, sä vuodat ja sä viet sen kaiken tilan ja asiakas tietää sun huolista enemmän kuin omistaan, niin sittenhän me ollaan väärässä. Mutta sitten jos meillä on tällainen tosi pidättyvä, niin silläkin on. Sillä kummallakin näillä ääripäillä huonot vaikutus siihen, tietysti siihen terapeuttiseen yhteistyösuhteeseen, jonka pitää olla sen asiakkaan ongelmien ympärillä. Just näin. Ja tietysti sitten pidemmissä terapioissa, niin siinä on hyvä jättää enemmän sellaista neutraalia tilaa, mutta tällaisessa lyhyemmässä, neuvottelevassa, vähän ongelmakeskeisessä työskentelyssä, niin siinä saa olla aika paljon sellainen kanssakulkija ja oma itsensä. Toi on muuten totta, että mähän olen siis itse käynyt aikanaan semmoisen, missä on niin kuin ollut psykoanalyysissä käynyt, ja mun täytyy sanoa, että se sopii semmoiseen pitkään terapiaan. Kyllä, niin hyvin, että siinä jäi tilaa niin kuin seikkailla ihan tosi paljon. Joo. Sitten mä mietin, että jos on vaikka vuosi tai kuukausi terapia-aika, vaikka mulla on käynyt paljon potilaita, mitkä on käynyt vuoden, mikä olisi niin kuin aivan liian lyhyt minun opin mukaan, mutta se oli ehkä esimerkiksi aika yleinen, niin siinä mä joudun olemaan tosi aktiivinen niin kuin jo siinä vuodessakin. Jos, se on, jos mä tiedän, että on 5 vuotta, niin vielä enemmän. Kyllä, ja just näin. Et täällä tuli kysymys, että käykö psykoterapeutit itse terapiassa usein? Kyllä käy. Joo, ei muuten voi edes valmistua. Ei. Tiesittekö sen, että ei ole olemassa sellaista terapiakoulutusta? Mäkin olen käynyt aikanaan jo opiskeluaikana ennen kun hakeuduin mihinkään psykoterapiakoulutukseen, niin terapiassa, niin mä laskin teettekö, että mä oon käynyt ainakin 620 tuntia terapiassa. Joo, mullakin on yli 500. Juuri niin. Ja on se sama juttu, Ville, että mä siis rakastin sitä, kun sain maata siellä. Ja sitten ei niin kuin tarvitse myös katsoa, aivan niin kuin puhun niistä omista asioista. Ja tämä on suuressa tavallaan epäsuhda siihen, että mä nimenomaan puhun lyhyestä, mä kirjoitan lyhyen terapian tekemisestä, vaikka mä aina luulin, että musta tulee analyytikko. Oliko sulla se haave? Oli, mä ajattelin, että mä olin analyytikon näytelmäkerhossa ja mä niinku rakastin tätä syvää ajattelua ja erilaisia teorioita. Mä olin ihan onnessa. Nyt sitten mä vaan tajusin, että mä en ihan oikeasti halua tehdä 100 vuotta per asiakastyötä. Ja että mä uskon siihen, että ihmisessä on niin paljon, useimmissa ihmisissä on niin paljon resursseja, että ne voidaan kanavoida, kun tehdään yhteistyötä ja hyökätään vähän aktiivisemminkin niiden ongelmien kimppuun. Mm. Semmoinen, mitä mä haluaisin, että sä voisit kertoa ihan niin kuin itteenikin varten on, mä oon siis psykodynaaminen ja semmoinen omalla tyylilläni niin teen sitä, mutta mikä se on se sinun suuntaus, mitä sä opetat ja miten sä niin kuin selittäisit se auki vähän, mitä se tarkoittaa ja mistä sä oot ensinnäkin innostunut just siihen? Mä oon sellainen, jota kutsutaan integratiiviseksi. Eli se tarkoittaa, että yhdistelee monesta suuntauksesta. Ja sanotaan, että suurin osa terapeuteista, ainakin 60-80%, sanoo olevansa integratiivisia. Eli vaikka niillä on joku pohjakoulutus, niin ne integroi niistä muista näkemyksistä myös esimerkiksi tekniikkoja.
Mutta mä oon alkujaan kognitiivis-analyyttinen, mikä on tällaisia ensimmäisen aallon 70-luvulla rakennettua integratiivista, joka alkujaan rakennettiinkin niin, että siellä oli pohjalla tällainen dynaaminen ajattelu ja ymmärrys siitä, että me muovaudutaan varhain meidän varhaisissa ihmissuhteissa, mutta sitten, että me voidaan ikään kuin lähestyä nopeammin, lyhyemmin ja tasaveroisemmin näitä ongelmia. Ja tästä yhdistelmästä, tässä tuli se mun niin kuin sellainen juuri, vaikka sitä ennen mä olinkaan sitä tosi tunnen todella hyvin varmaan psykoanalyyttisen teorian ja nautin ja rakastan tällaista runollista ajattelua psyykestä. Mutta sit tavallaan tutkimuksen myötä, ja mä oon itse edelleen tällaisessa kansainvälisessä ICATAssa, joka on KAT-psykoterapeuttien hallitus, tällainen kansainvälinen, niin mä oon ollut siellä monta vuotta vaikuttajana ja koulutan kanssa. Usein käy niin, että kun tulee joku sellainen uusi terapia, mutta se rakentuu aika paljon kuin ihmisen ympärille, jonkun gurun ympärille. Ja sitten myös kävi KAT-maailmassa niin, että guru vanheni ja lopulta kuoli. Ja sitten sinne on vaikea tavallaan integroida uusia elementtejä sen jälkeen, kun kukaan ei halua tanssia tämän ihmisen haudalla. Niin sen takia esimerkiksi mä oon sitten kirjoittanut kirjan lyhyt terapeuttista työotteesta, joka integroi sitten sieltä tutkimusmaailmasta hirveän paljon viimeiset 10 vuotta ja 20 vuotta, 15 vuotta on tutkimuksen avullakin menty eteenpäin siitä, että mikä toimii terapiassa. Niin mäkään en halunnut tanssia Anthony Rileyn haudalla, vaan kirjoitin sitten kirjaa lyhyt terapeutista työotteesta. Eli kognitiivis-analyyttinen, mutta niin sanotusti integratiivinen ja semmoinen oma suuntaus. Ja mikä on persoonallisuushäiriöt? Aloitetaanko tälleen kevyesti? Eli ihmiset, meillä on aiheena persoonallisuushäiriöt. Niin, eikö se ole ihan niin kuin karseen nimitys, että se häiriö jo tuo sellaisen, että se olisi jostain tavattoman patologisesta kyse. On, kyllä minua häiritsee niin kuin hirveästi se, niin. ennen kuin edes ruvetaan syvemmin puhumaan. Niin eikö vaan? No jotenkin, huokaillaan ensin tätä. Ihan huokaillaan tätä, että on niin kuin ihan järkyttävän leimaava. Ihan kuin tällainen ihminen olisi jotenkin paha. Hei, 5-15% ihmisistä on niin sanotusti persoonallisuuden häiriö. Ei, nyt mä en enää sano sitä enää kertaakaan. Voitais puhua persoonallisuustyyleistä, persoonallisuuden haasteista, tai hei, vielä parempi, persoonallisuuden haavoittuvuudesta, tai persoonallisuusproblematiikka, nyt sekin mun mielestä on ihan ok, tai tällaiset haittaavat persoonallisuustekijät. Mä eipä heittäisin vähän silleen niin kuin ammatti-ihmisenä niin kuin meidän alaan tässä niin kuin bussin alle. Tarkoitan sitä, että jopa meidän alalla niin kuin ammattilaiset, joskus mä muistan vähän nuorempana varsinkin, kun meni johonkin, niin puhuttiin vähän silleen, käytettiin sitä kaikista inhottavinta termiä. Mä en pysty käyttämään sitä, mikä on lyhennys tästä persoonallisuushäiriöstä. Ja mä en ymmärrä, miten se voi olla niin hankala asia niin kuin normalisoida, koska se on niin älyttömän yleinen. Et miksi se on saanut niin kulttiaseman silleen tietyllä tavalla? Joo. Se on jännä ja se liittyy tietysti siihen, että tähän medikalisointiin mielenterveyden maailmassa. Ja siellä on se hyvä pyrkimys, että jos me voidaan kuvata joku sairaus, niin sittenhän sille löytyy se lääke tai leikkaus ja hoito, joka me voidaan fiksata. Mutta se, mikä fysiologisella puolella pätee, niin ei tällä mielenterveyden puolella oikein päde, että meidän mieltä ei voi panna samalla tavalla laatikkoon ja lokeroon, että kohdassa tuolla on joku tauti tai kohdassa täällä, koska me ollaan nyt valtava holistisia. En mä tiedä, tuleeko koskaan tulemaan sellaista aikaa, missä löydettäisiin sellaista yhtä lääkettä, jolla fiksattaisiin näitä asioita. Mutta hyvä pyrkimyshän siellä taustalla on ollut, mutta sitten kun ollaan pyritty luokittelemaan ja kuvaamaan just niitä haastavia käyttäytymisen toimintamalleja, niin sitten kun niitä on pistetty peräkkäin, niin ihan kurjan kuulosta. Täältä tuli muuten viesti, ja mä luen tämän ääneen, tämä on mielenkiintoinen. Mulla on tyypin 2-2-suuntainen ja traumaperäinen stressihäiriö. Lääkehoito on ollut tosi vaikea, ja useimmin aiheuttanut vain pahempia oireita. Nyt on ilman lääkkeitä vuoden ja mennyt hyvin. Harmittaa, kun ei ole rahaa terapiana. Tsemppiä sinne, hei. Kyllä. Ja hei, niin. Ihan just ton takia. Oikeastaan minä ja Liisa Uusitalo-Arola kirjoitettiin nyt kirja, josta me ajateltiin Villen kanssa pikkusen puhun myöhemmin, terapian tarpeessa, mikä on itsehoito-opas. Koska kaikki meistä ei voi mennä terapiaan. Ensinnäkin ei riitä rahat, ei riitä motivaatio, ei riitä aika, mutta on valtavan paljon, mitä me voidaan tehdä itse. Ja tämän takia
Mä uskon kyllä vakaasti siihen, että ei kaikki voi mennä terapiaan. Vaikka menee terapiaan, niin 90% työstä sun pitää tehdä itse kuitenkin. Kyllä, näin se on. Ihanaa se on, kun on kanssakulkija, mutta samanaikaisesti itse voi tehdä paljon. Kyllä. Mä aina uskon siihen, että me ihmiset voidaan, koska tahansa, me voidaan vielä satsata siihen, että me lähdetään muuttamaan itseämme, rakentamaan sellaisia terveempää tapaa elää ja terveempää tapaa olla ihmissuhteissa. Tuo oli hyvä. Ehkä on vähän liikaa tullut semmoinen nykyaikana, että se on terapia tai ei mitään. Ja sitten juuri kaikki niin haluaa. Joo. Kelan kuntoutuspsykoterapia, ja oishan se hienoa, jos semmoinen maailma olisi, missä se onnistuisi, mutta se ei tule onnistumaan ikinä, ei tule olemaan tarpeeksi työntekijöitä. Mites persoonallisuushäiriö, niin missä kohtaa ihmisen elämää semmoinen muodostuu? Se diagnostisoidaan vasta NS-aikuisiässä, mutta me kaikki varmaan ymmärretään, että se ei tule sit yön yli ennen, just kun täyttää 17-18, vaan kyllä se on jotain, joka alkaa muodostua niissä tärkeimmissä ihmissuhteissa. Ja myöhemmät, kaikki meidän myöhemmät kokemukset, mutta yleensä me puhutaan nimenomaan kokemukset ihmissuhteissa. Me puhutaan todella tällaisesta, ei yksilöpatologiasta, psykopatologiasta, vaan sosiaalipatologiasta. Eli persoonallisuus, haasteet on aina jotain, mikä muodostuu ihmissuhteista ja siitä, että ne on ollut jollain tavalla myrkylliset tai riittämättömät. Ja osittain tietysti siellä voi olla tällaisia biologisiakin haastavuuksia, niin kuin vaikkapa temperamentti. Että jos on haastava temperamentti ja herkästi reagoiva ja herkästi kokee asiat negatiivisesti ja valtavan intensiivisesti, tai on valtavan sisäänpäin kääntynyt ja herkkä, niin totta kai nämä voi altistaa sitten, jos siinä ympäristössä on paljon ihmissuhteissa myrkkyä tai jotain laiminlyöntiä tai kaltoinkohtelua tai mollaamista tai häpäisyä tai välinpitämättömyyttä tai alistamista. Tai... Joo, eli tosi vaikuttava tekijä on tämä lapsuuden ympäristö. Kyllä, kyllä se vaan näin on. Et me tiedetään, että jo 4-vuotiaalle me pystytään ihan tutkimuksellisesti katsomaan, nähdään siinä, että miten pienet lapset jo toimii suhteissa toisiin siellä päiväkodissa. Ja silloin jo me nähdään, että osa on niin valtavan varautuneita, että ikään kuin ei odota hyvää muilta. Kyllä. Ja osa taas sitten on empatia puuttu täysin ja se voi olla niin, että se näkyy ensi suhteessa kotona ja se voi nähdä suhteessa eläimiin, se näkyy suhteessa niihin kavereihin. Joo. Että on erilaisia hankalia tapoja sit suojautua tai peräti julmuutta ja sellaista tunnottomuutta, empatian puutetta. Täällä tuli hyvä kysymys jo, että voisitko vielä kertoa, että mitä se persoonallisuushäiriö tarkoittaa? Joo. Se on oikeastaan sitä, että se on tällainen kehityksellinen tila, joka alkaa joko lapsuudessa tai nuoruudessa tai viimeistään siinä nuorella aikuisiällä. Ja se on sellainen pysyvä tila, pysyvä tapa olla ja suhtautua. Ja se näkyy siinä, miten me käyttäydytään. Että se jotenkin ei ole tervettä se, miten me käyttäydytään. Että se vakavasti häiritsee sitä ihmisten pärjäämistä vähän niin kuin kaikilla alueilla ihmissuhteissa ja työssä ja opiskeluissa. Ja se, mikä siellä on niin kuin epätervettä, jos näin sanoo, ei toimivaa, että se, miten ihminen havainnoi maailmaa tai mitä toinen ihminen vaikka sanoo tai miten se toimii suhteessa muuhun, se, miten mä havainnoin sitä, se, miten mä tulkitsen näitä toisia tai sitä, mitä mä itse ajattelen, niin se on jollain tavalla vääristynyt, että se ei heijastakaan riittävän adekvaatilla tavalla sitä, mitä se todellisuus on, vaan se vääristää sitä suuntaan tai toiseen. Joko niin, että mä oon kertakaikkiaan mahtava tai kertakaikkiaan mä oon maanmatonen. Ja sitten se näkyy siinä, että ihmisellä on joko niin kuin valtavan voimakkaita ja intensiivisiä tai vaihtelevia tunteita. Tai ne on häilyviä ne tunteet. Tai ne on tosi niin kuin pieniä, että ei ihminen ei kertakaikkiaan löydä mitään tunneilmaa. Sehän on niin valtavan estynyt. Tai sitten se on myös altiutta vaikka impulsiivisuuteen. Mutta se, mikä on ehkä yhteistä just, että se on sellaista persoonallisuuden haurautta, mikä näkyy erityisesti sit siinä tavassa, miten me säädellään omia tunteita ja miten me osataan toimia suhteessa meidän läheisiin ihmisiin ja muihin ihmisiin. Ai että tuo oli hyvin selitetty. Mulle tuli mieleen sellainen jännä näkemys, että kun sä sanoit, että miten ihminen on niin kuin yhteiskunnassa vähän niin kuin eri lailla viritettynä, niin toisaaltahan tässä on hirmu voimakkaasti tässä persoonallisuushäiriöasiassa semmoinen, että on yhteiskunnallinen yleinen linja, miten kuuluisi toimia.
Kyllä. Ja persoonallisuus, tämmöinen ihminen, jolla se on vähän ei ole tämmöinen niin sanotusti ihan normaali. Sitten se ei jotenkin istukaan siihen kaavaan. Ja, jotenkin se on niin kuin iso ajatusmaailma semmoinen, että no minkälainen ihmisen kuuluisi sitten olla. Mutta ehkä minä olen myös pitänyt semmoisena isona juttuna itselleni, että tämä aiheuttaa yleensä kärsimystä ihmiselle. Kyllä. Kärsimystä itselle ja todennäköisesti monelle muulle ihmiselle. Mutta mä pikkusen haastan tuossa, että joo, että on hienoa, että me ollaan erilaisia. Me ollaan kaikki erilaisia, mutta ajatelkaa yhteiskuntaa, jossa ei olisi häpeää. Miettikää, millainen olisi, jos ihminen on häpeämätön, eli ei häpeä. Eli jos miettii, niin me ollaan biologian myötä meillä ihmisillä ja nisäkkäillä, vaikka koirillakin, niillähän on häpeä. Et jos meidät torjutaan, ne ei noudata sääntöjä, me jotenkin näytetään se, niin ne tajuu hävetä ne yrittää miellyttää, että pääsisi takaisin ryhmään. Ylpeys on toinen sosiaalinen tunne. Eli me tarvitaan näitä sosiaalisia tunteita, jotta me opitaan ne hyvät säännöt. Että on paljon sellaisia hyviä sääntöjä, että huomioi muut ihmiset, anna muille suun vuoroa, huolehdi pienemmistä, huolehdi heikoista ja älä jyrää muita ja niin pois. Että on enimmäkseenhän nämä yhteiskunnan normit pyrkii auttamaan meitä. Ja totta kai sitten tulee aina tällaisia trendejä, ilmiöitä ja historiassa sun muuta, mistä me koko ajan pyritään sitten löytämään erilaisia ulospääsyjä ja parannuksia. Mutta mun mielestä olisi kauhea ajatus, että meillä olisi häpeämätön yhteiskunta. Ei se toimisi. Silloin kaikki olisi sallittu. Mä muistan, Freud selitti sen aikanaan jotenkin näin, että siinä vaiheessa, kun ihmiset alkoi asumaan enemmän yhteisöissä, niin mitä enemmän oli ihmisiä yhdessä paikassa, niin sitä enemmän alkoi kehittyä jotenkin niiden alkuihmisten myötä semmoisia yleisiä tapoja, esimerkiksi että piti peittää sukuelimet tai ei saanut tapella noin vaan kaupungilla. Ja sieltä on niin kuin lähtenyt muodostamaan se, ja se idea oli hänellä se, että jos näitä ei olisi tapahtunut, niin se yhteiskunnan muodostuminen olisi ollut mahdotonta, koska se ei toiminut semmoisena, että kaikki on vapaata, kaikki on häpeilemättömiä. Kyllä. Ja siellä on alkanut kehittymään nämä tämmöiset meidän vaatimukset, mitkä on nyt tosi jo pitkälle menneitä. Ja välillä sitten niitä rikotaan ja välillä niitä tulee uusia, mutta täällä tuli kuule Katri sulle hyvä kysymys. Jos persoonallisuushäiriöiden alut pystyy näkemään jo alle kouluikäisestä, niin mistä juontaa juurensa ammattihenkilöstön ajatusmalli, jonka mukaan alle 30-vuotiaalla ei voi olla persoonallisuushäiriötä? Hyvä vitsi tuo on vielä laitettu. Tässä on muuten suuria eroja. Suomessahan ei mielellään nuoria ihmisiä diagnostisoida persoonallisuushäiriöihin, kun taas muualla maailmassa se tehdään aikaisemminkin. Siinä on vähän niin kuin puolensa ja puolensa, että mun mielestä aina sellainen leimaaminen on hankalaa. Ja etenkin vielä niinkaan, kun niin kuin näillä persoonallisuuden haasteilla on negatiivinen leima. Niin silloin se on vähän haastavaa, että lähdetään laittamaan, jos meillä ei ole mitään, mitä antaa, joka parantaisi se ja pystytään auttamaan. Mutta samanaikaisesti onneksi meillähän satsataan valtavan paljon tällaisia erilaisiin varhaisiin malleihin, vaikka meillä on päiväkodissa ja koulussa tällaiset askeleittain tunnetaito-ohjelmat. Meillä on näitä kiusaamisohjelmia, joka on tavallaan tällainen yhteisöllinen puuttumisen menetelmä, missä opetetaan nuoret ja lapset yhdessä puuttumaan ja rakentamaan keskustelu- ja selvittämismalleja. Että aika mahtavia malleja koko ajan kehitetään, mitkä olisi näitä ulospääsyjä, ja niitähän suunnataan aikaisemmin. Tämä ajattelen on kuitenkin se olennaisin ja tärkein asia. Että miksi diagnostisoida jotain, jos me ei osata sille tehdä mitään? Vaikka kyllähän me ehkä osattaisikin, mutta tarjolla on niin vähän juttuja. Ja sitten olisiko siinä myös se puoli, mulle tuli mieleen, että tietyssä nuoruuden iässä, niin aika lailla monelle ihmiselle saisi diagnosoitua epävakaa vaikka. Kyllä, näin eli, se on. Eli näin jos, se on. Jos on voimakas murrosikä ja on tosi semmoinen haastava vaihe menossa, niin on ammattikielellä joskus vähän on kuullut vitsailtavan, että on niin kuin hyvälaatuinen persoonallisuushäiriö menossa siinä, eli se ei ole. Se vaikuttaa vähän samantyyppiseltä kuin voisi vaikuttaa, mutta siinä on varmaan laskettu, että no plussat ja miinukset ja kumpi on parempi. Toi epävaka on sellainen ehkä, joka mua eniten mietityttäisi, että se on ehkä diagnoosi, jonka mä antaisin varhemmin. Joo. Mä
tai mä ainakin puuttuisin vaan enemmän, että maailmalla esimerkiksi mä teen töitä australialaisen yhteisön kanssa, joka kouluttaa ja tekee työtä nimenomaan epävakaiden nuorten kanssa. Joo. Se ideahan tietysti on, että epävakaa persoonallisuuden häiriö, jos nyt tässä käytetään sitä nimeä, niin on todella haastava siinä, että siihen myös ihmiset kuolee, koska siihen liittyy tällainen impulsiivisuus, että ihminen voi kokea itsensä täysin lohduttomaksi, huonoksi ihmiseksi, joka ei sillä hetkellä näe toivoa missään. Ja silloin ihminen voi tosi impulsiivisesti vaikka vahingoittaa itseään, vaikka ei haluaisi oikeastaan edes todella sitä tehdä. Ja sen takia just esimerkiksi mun mielestä on tosi mahtavaa, miten paljon nyt on ollut mediassa, että ihmiset on jakanut storejansa ja sen merkitystä myös, että on saanut diagnoosia ja sitä kautta apua ja oppinut ymmärtelemään niitä omia vaihtelevia mielentiloja, jotka voi mennä yhdestä äärimmäisyydestä toiseen. Että tässäkin se taika on ihan niin kuin oikeastaan mun mielestä huikeeta, että hyvin lyhyilläkin interventioilla Australiassa tässä Hype-ohjelmasta, joka on sellainen early intervention, epävakaille nuorille suunnattu hoito-ohjelma, ja siellä käytetään just tällaista kognitiivis-analyyttistä lähestymistapaa. Ja siellä nuoret käyttää, heille on tarjolla 16 kerran hoito, ja he keskimäärin käyttää 8 kertaa. Joo. Ja saa siitä niin suuren avun, että pääsee pois tällaisesta epävakaan diagnoosiluokituksesta, mikä tarkoittaa sitä, että toki se niin kuin sama taipumukset säilyy, mutta elämä on hallinnassa. Ja siellä ei enää ole sellainen impulsiivisuus, ei ohjaa enää sitä elämää, vaan he pystyvät ymmärtämään niitä vaihtelevia mielentiloja ja hillitsemään itseensä ja ymmärtämään, että mitkä tilanteet saattaa mut niin voimakkaan epätoivon valtaan tai raivon valtaan tai kiukun valtaan. Ja sitä kautta sitten myös harjoittelee niitä tunteiden säätelykeinoja. Ne on ihan huikeita nämä tulokset. On tosi hurjia ihan oikeasti. Ja varmaan täällä moni haluaisi kuulla nyt varmaan niin kuin erilaisista niin kuin persoonallisuustyypeistä ja niitä, niistä vähän niistä, että no mitä ne on ne yleisimmät, että saisi vähän sellaista mielikuvaa. Mä oon jakanut tosi... Pitäisikö meidän Ville jotain käydä läpi? Me voitaisiin käydä varmaan sellaiset niin kuin yleisimmät. Ja vähän esimerkkiä, Joo. että mitä se voisi olla. Ja jos me löydettäisiin vielä sellaisia vähän just kertomuksia, Joo. mitä se voisi olla, niin se olisi tosi kiva. Niin nythän me käytiin läpi tämä epävakaus mun mielestä jo aika. Mä voisin vaikka itse heittää vielä. Siinä on semmoinen juttu, mikä minua on kiinnostanut jotenkin kiva. Suunnattoman paljon aina. Epävakaa persoonallisuus. En nyt sano sitä H-sanaa enää sinne perään. Niin on siis tilaa, missä ihmisille jotenkin on... Tosi niin kuin äärimmäisiä fiiliksiä elämästä ja tämmöisiä niin kuin vähän turhan mustavalkoista elämää. Mulla on jäänyt aina mieleen joku terapiakouluttajan oppi, että sit kun Ville epävakaa teet terapiaa, niin sitten se taulu on turhan mustavalkoinen. Teidän pitää yhdessä laittaa siihen tosi paljon muita värejä kuin mustaa ja valkoista siihen tauluun. Mm. Tuo on minun niin kuin kantava oppi ollut siihen jotenkin. Eli se ihminen jotenkin saattaa olla vaikea olla yksin ja saattaa olla vähän parisuhteessa semmoista turha intensiivistä elämää ja pelkoa siitä, että jää yksin ja vihaa. Ja pelko, että tulee hylätyksi. Se on niin kuin turhan intensiivinen. Joo, tosi intensiivinen. Mä ajattelin, että tämä on yksi niin kuin ehkä näistä persoonallisuushaasteista, mikä tuottaa isointa kärsimystä. Kyllä. Ja sitten sellaista vahvaa niin kuin sellaista identiteetin pohdiskelua, että kuka mä oikein oon. Että voi olla, että ihminen vähän niin kuin mukautuukin herkästi vaikka uuden seurustelukumppanin toiveiden mukaisesti tai uuden kaveripiirin mukaisesti. Vähän niin kuin viikosta tai päivästä toiseen voi vähän seurata eri tyyliä. Ja aika sellaista impulsiivista. Siellä voi olla riskiseksiä, lohdutusshoppailua, pelaamista. Joo, ja sitten mulle tuli mieleen, että semmoinen tuo oli hyvä, että niin kuin oma identiteetti jotenkin vähän heikki. Saattaa olla. Eli joskus mä saan nykyään, kun mä niin kuin teen paljon tätä, niin tulee paljon ihmisiltä viestejä, niin joku on sanonut, että on huomannut itsekin, että liikaa sopeutuu kaikkiin kumppaneihin. Joo, ja sitten jotenkin tuntuu, että menettää itsensä ja sitten kipuilee sen kanssa. Ja on just tämmöistä riskinottoa. Siinä taas mä oon huomannut tässä epävakaudessa. Mä muuten aina annan vinkin, kun joku kysyy mulle, että mistä saisi tietoa epävakaaseen, niin Amerikassa on paljon tekstiä, kun kirjoittaa Googlen borderline personality tai BPD,
niin löytyy Joo. tosi paljon. Täältä tuli hyvä viesti, mä luen tämän ääneen. Epävakaan rajatilatyyppi on siitä hankala, että impulssiin ja tunteiden säätelyssä tai ymmärtämisessä ei ole varsinaisesti ongelmaa, vaan sun katsomus ja näkemys itsestä on niin voimakas, että sitä ettei sitä järjellisesti voi oikein muuttaa. Olen Joo. itse käynyt terapiatkin sen suhteen läpi, enkä enää edes ole MT-puolen kirjoilla, mutta loppuviimein ydinkysymykseen eli käsityksen itsestä en koskaan saanut riittävästi apua. Joo, kyllä. Hyvin sanottu. Kyllä, joo. Ja mietitään just tässä kattilainen lähestymistapa. Tosi paljon on sitä, että laitetaan sellaisia erilaisia minän kokemuksia paperille, joista yksi voi olla se aika kiukkunen ja hyökkääväkin puoli, ja yksi voi olla se aika niin kuin uhripuoli, joka helposti tulee se hylätyksi. Ja yksi voi olla sellainen ideaali toivo, että nyt tulee tämä ja tämä pelastaa mut, ja tämä tulee olemaan maailman paras, sellainen hirveä toivorikas puoli. Niin. Sitten voi olla sellainen ihan niin kuin tyhjä puoli, jossa on vähän niin kuin tyhjä kuori, jossa ei tunne mitään, jossa on niin kuin siinä tilassa mikään ei ikään kuin tavoita. Joo. Ja se niin kuin idea on tavallaan, että nämä on vähän niin kuin saaria, jos ei ole mitään siltoja toisiinsa. Nämä erilaiset minätilat voi vaihdella vähän niin kuin hetkestä tai tunnista päivästä toiseen. Mm. Ja sitten siinä terapiassa rakennetaan sellaista vähän niin kuin helikopteriperspektiiviä, josta näkisi nämä, että mitkä asiat mua oikeastaan voisi vie saarelta saarelle ja rakennetaan sellaista ymmärrystä ja ymmärrys siitä, että mä oon nämä kaikki. Mä oon tämä koko saari rypäs. Juuri niin, mä oon koko tämä rypäs. Ai miten hyvin tuli sanottu. Mä oon hirveän paljon, Ville, miettinyt, mitä tämä herättää teissä, jotka seuraatte mukana. Mä oon tosi paljon miettinyt sitä, että tulee paljon asiakkaita, jotka haluaisi olla hirveän onnellisia. Ne halusivat olla aina onnellisia. Niin. Joiden on vaikea hyväksyä sitä, että aina ei ole kaikki hyvin. Mutta ei voi olla kaikki hyvin, jolle ei ole sitä toista puolta. Että on myös se kaikki kärsimys ja se kaikki epäonnistuminen. Että ei voi olla toista ilman toista. Ei. Nämä kumpikin ikään kuin tarvitsee sitä toista. Ja tavallaan mä uskon kyllä aika vakaasti siihen, että sellainen onnellisuus, hyvä elämä on, se on sellaista hyvän elämän rakentamista. Ja se vaatii tietyllä, jos ei ole kotoa saanut kaikkia lahjoja ihan mitä on haltijattaret tuonut ja sitten on vielä tällainen haastava temperamentti ja herkkyys, niin tällaisilta ihmisiltä oikeasti elämä vaatii enemmän treeniä ja opettelua. Kun toiset saa vähän niin kuin luonnostaan syntyy hirveän helpolla temperamentilla ja saa vaikka hirveän helpon alun siellä kotona ja kaikki on vakaata. Eikö ihan jopa niin kuin sisaruksista voi saada eri lähdöt? Kyllä, todellakin. Että on tosi yleistä jopa, että niin kuin jos on sisaruksia, niin että yhdellä voi olla vaikka tämmöistä probleemaa, mistä tässä puhutaan, ja toisella ei ole mitään, ja toinen kokee, että elämä on helppoa. Ja. Mulle on jotenkin tullut semmoiseksi tärkeäksi asiaksi jossain kohtaa. Mä aluksi vastustelin sitä, mutta en tiedä, mistä se sitten tuli vastaan. Buddhalaisuudessa on semmoinen ajatus, että kärsimys on tärkeä osa elämää. Musta se on tullut niin kuin isoksi ajatukseksi ainakin oman elämän kannalta. Et en mä sitä nyt välttämättä terapiassa tuo sille esille, ellei joku itse vähän tarjoa semmoista, mutta just, että kärsimys kuuluu. Mä en tiedä, onko olemassa uskontoa, jossa näin ei ajateltaisi. Ei varmaan. Ei se taitaa olla uskonnon ihmisten. Olla niin kuin vaikka olisi Allahin Jumalaa tai Buddhaa, jota niin ikään kuin seurattaisiin, jonka ohjeita, niin siellä löytyy vähän samantyyliset sisällöt loppujen lopuksi. Kyllä. Hei, riippuvainen persoonallisuus. Otetaan se. Joo. Riippuvainen persoonallisuus. Minkälainen on riippuvainen persoonallisuus? Niin, eli tämä on ihminen, joka toistuvasti on valtavan iso tarve tulla hoivatuksi. Jotenkin se kokemus, että mä en voi olla yksin ja mä en osaa olla yksin. Jos mä oon yksin, mä oon ihan avuton ja mä oon jotenkin, mulla on jotenkin huono itsetunto. Mm. Kuulostaako tämä tutulta? Eikö tämä aika lähellä jotain niin kuin toisaalta myös tämmöistä läheisriippuvuutta? Niin tämä voisi hyvin olla ja taustaltaankin voisi olla, että siellä on vähän lasista lapsuutta ja niin. Ja ehkä just sellaista, jälleen kerran muistetaan, että kaikissa näissä niin kuin persoonallisuuden häiriöissä, haasteissa on kyse siitä, että ei ole tullut riittävässä määrin nähdyksi ja kuulluksi ja rakastetuksi tavalla, joka menisi sille lapselle perille. Eli siellä aina on sellainen hauraus,
Ja se, nämä ilmenemismuodot on sitten näissä erilaisia. Joo. Mutta tämäkin on, tämä on just niin kuin, tämä on sellaista, mikä menisi siihen tavallaan siihen läheisriippuvuuteen, että siellä on alistuvaa ja takertuvaa käyttäytymistä. Ja voimakasta pelkoa joutua eroon. Joo, ja sitä kutsutaan periaatteessa myös riippuvaiseksi niin. persoonaksi. Juuri joo, niin. Joo. Ja tämähän nyt on haastavaa, että tämä ihminen sopeutuu aivan liikaa muiden toiveisiin, ja sitä varten voi sitten tulla vähän niin kuin hylätyksikin. Ja tästä on niin kuin välimuistutuksena mun mielestä hyvä sanoa, että tämä on nyt just se koko tämän illan niin kuin teema, on persoonallisuus, häiriö, kun Katri sanoi aluksi, että sen nimi voisi olla persoonallisuuden puutetila tai joku tämmöinen puutos tai ominaisuus, mutta kuitenkin tässä on se sama, mikä oli myös siinä epävakaudessa, että se ihminen ei koe omassa elämässään, että se jotenkin semmoisenaan on täysi tai että se tarvii jotain ulkopuolelta, että se ilmapallo on muuten liian tyhjä, tarvii niin kuin puhaltaa ulkopuolelta ilmaa jatkuvasti niin. siihen, että se pysyisi niin kuin kunnossa se ihminen. Kyllä. Se on tässä juuri. Riippuvaisessa kanssa tosi paljon. Se on oikeastaan kaikissa, mitä tässä nyt tulee vielä, niin. se olennainen osa on se, kyllä. että minä en tämmöisenä en riitä. Et se, mikä niin kuin tässä ehkä näyttäytyy, että tällainen ihminen ei voi vakaasti, sanotaan, että hyvinvoiva ihminen seisoo vakaasti, jalat maan pinnalla ja pystyy sanoa, hei päivästä riippuen, tietysti meillä on kaikilla huonoja päiviä, mutta pystyy sanoa, että hei mä oon tässä ja mä, niin kuin, mä pystyn ja mä pärjään yksin, vaikka mä haluiskaan, mutta mä pärjään kyllä ja mä osaan ja halutessani teen tämän. Niin ehkä just tämä riippuvainen menee sellaisen avuttomuuden kokemukseen. Hei, täällä Katri kysyttiin, että kuinkahan yleistä on persoonallisuushaasteet ilman diagnoosia, mutta sä taisit alussa sanoa, että se on noin 5-15% väestöstä, kun voisi saada diagnoosi jostain. Niin, eli jos me mietitään nyt koululuokkaa, onko siellä aikanaan oli 30 oppilasta, niin. vähän ne vaihtelee, mutta jos on työpaikkakin mietitään, niin lasketaan 100 hengen organisaatio siellä 5-15 ihmistä. Joilla on joku näistä. Niin. Yleensähän ihmiset ei hae näihin apua, vaan ne hakee ahdistukseen ehkä tyypillisemmin tai masennukseen tai totta kai tämä ei poista sitä, että tulee kaikille elämänkriisiä ja surua ja päihdeongelmia, joilla pyrkii sitten jotenkin hoitamaan sitä yksinäisyyttä tai avuttomuutta tai tyhjyyden tunnetta. Ja nyt kun tämä on tämmöistä ihanan polveilevaa tai keskustelu, niin ennen kuin mennään seuraavaan persoonallisuustyyppiin tai persoonallisuushäiriötyyppiin, niin mä haluaisin sanoa myös, että kyllä kaikki varmaan jo nyt myös saa siitäkin, että meissä kaikissa on paloja näistä. Yes. Näistä jutuista. Minä ainakin tunnistan itsestäni, varsinkin jos mä oon stressaantunut tai mulla on liikaa paineita, niin esim. Parisuhteessa niin joku näistä ilmiöistä saattaa ottaa minusta vallan tai työympäristössä. Ei, ehkä itsellä ei niinkään siellä, mä oon ollut aina aikaisemmin soolo kaikessa, mutta intensiivisimmissä ihmissuhteissa, niin kun on tarpeeksi haastavaa tilaa, vaikka on käyty se terapia pitkä, niin silti tulee semmoisia ilmiöitä, mitä mä niin kuin jo tunnistan nykyään, että hitto, nythän mä toimin niin kuin vähän tälleen. Ja minkä sille mahtaa? Että on hyvä niin kuin ymmärtää, että se ei ole niin kuin joko tai, mutta että joillakin ihmisillä näitä on niin paljon näitä piirteitä, että se voisi täyttää semmoisen. Joo. Mä en tiedä, kuinka monta ihmistä mä olisin tavannut. Mä oon yhden ihmisen tavannut elämässäni, joka sanoi, että se ei ole tuntenut ahdistusta. Se oli vähän pelottavaa. Et sehän on normaalia, että tunteet kertoo meille, että jotain pitää väistää tai välttää tai jonkun asian kanssa pitää olla varuillaan. Niin. Ja sehän on ihan normaalia, että meillä menee hermot läheisten ihmisten kanssa ja isojakin tunteita herää. Kyllä. Mikäs me otetaan seuraavaksi? Otetaanko vähän niin kuin samantyyppinen on sellainen, mitä sanotaan, että estynyt persoonallisuus? No niin, se on kiinnostavaa. Se on ehkä semmoinen, mä heti sanon, missä niin kuin itse en taas koe, että on niin kuin, että on niin kuin, mä oon joihinkin näihin niin kuin enemmän perehtynyt ja toiset ei ole ehkä sitä omaa ammattikieltä oikein myöskään. Niin kuvaa sinä estynyttä. No, mä ajattelin, mä oon jotenkin itselleni laittanut tällaisia jotenkin sanoja mieleen, että tässä ihmisellä olisi se kokemus siitä, että mä en riitä. Mä oon jotenkin epäkelpo ja huono. Toinen arvostelee mua. Mä oon huonompi kuin toi toinen. Jotenkin maailma on täynnä vaaroja ja uhkia. Mm. Ja näähän kuulostaa ehkä monille aika tutuilta.
Kyllä. Siis me ihmiset, meidän maailma on täynnä nykyään sitä kokemusta, että joku kritisoi tai vaatii ja mä oon riittämätön ja epäkelpo. Ja se kertoo paljon tällaisesta ihan myös niin kuin tyypillisestä uupumuksesta ja tästä ajan tahdista. Mutta tässä se on enemmän kuin sitä, että tällainen ihminen on voimakkaan estoinen. Hän todella kärsii niistä jatkuvasti riittämättömänä tunteista ja hänen maailmansa lähtee kapenemaan. Hänellä on tosi suppea lähipiiri. Välttää asioiden tekemistä sit pahimmillaan. Joo. Eli se estynyt tarkoittaa sitä, että se persoona niin kuin estää häntä niin kuin olemasta semmoinen jotenkin vapaa oma ja itsensä. Hyvävointinen. Niin. Et tavallaan niin kuin tällainen ihminen ei pääse kukoistamaan, ei pääse kukkimaan. Me nähdään, että hän niin kuin piilottelee itseään vakan alla. Täällä tuli kysymys, olisiko hyviä käytännön vinkkejä estyneen persoonallisuuden hoitoon jotakin muutakin kuin rohkeasti vain tutustumaan uusiin ihmisiin, kun se tuntuu niin kaukaiselta tavoitteelta. Tuleeko sinulle mieleen joku vinkki tämmöiselle? Kyllä mä ajattelen, että yleensä nämä lähtee se rohkeus siitä, että rohkeus lähtee niin kuin katsomaan niitä omia ajatuksia, niitä omia tulkintoja ja havaintoja, että onko tämä totta, mitä mä ajattelen? Ja jos mä ajattelen, että se ei ole niin missä määrin mä pystyisin lähteä itseäni tässä haastamaan ja mitä mä haluaisin tehdä oikeastaan eri tavalla. Ja sit mä oon tosi tylsä, sit mä sanon, että sit se on sitä ikään kuin rohkeutta lähteä toimimaan toisilla tavoilla. Mutta se ehkä mikä niinku suuri haaste siinä on, että ihminen uskaltautuu tarkastelemaan itseään, niin pitäisi löytyä sellaista riittävässä määrin sellaista itsemyötätuntoa, sellaista vähintäänkin neutraalia itsen katsomista. Että ei ole niin ankara itsellesi, koska niin kuin mietin näissä persoonallisuushaasteissa, ihmisen pahin vihollinen on ihminen itse, ei se toinen, ei ne muut. Me voidaan yleensä liioitellaan sitä, miten kiinnostuneita muut ihmiset on meitä tuomitsemaan tai arvostelemaan. Mutta että ottaa enemmän vastuuta siitä, että miten mä itseäni katselen. Ja miten mä voisin katsella itseäni kauniimmin ja myötätuntoisemmin. Ja hidas reissu tämä on. Mä mietin, että mä oon yhden asiakkaan kanssa tehnyt töitä 15 vuotta. Ei toki koko aika, mutta välillä pitkään ja välillä sitten aina tavataan silloin tällöin elämän taitekohdissa. Mä oon nähnyt ihan valtavaa kehitystä, ihan niin kuin huikeeta. Ja sitten kunhan tulee jonkun kriisin kanssa, hän sanoo, että no mä oon testannut tän. Ja ne resurssit ja ne tekemisen tavat on ihan niin kuin uskomattoman. Ja sitten mä vaan myötelen, että hei, sä oot toiminut tosi hienosti. Mutta sitten siellä on sellainen perushaaste ja tällainen tietty estyneisyys, jonka kanssa ihminen sitten kamppailee näissä elämän taitakohdissa aina uudestaan. Mä oon nähnyt niin valtavaa sellaista. Tämä on vaan oppimista. Tämä on ajan kanssa tekemistä. Joo, ei näitä asioita, ne ei tule näin. Mulla on sama kokemus, että että nämä ihmiset monesti, kellä on se tosi estynyt persona, niin kyllä terapia aikana muuttuu ihan hirveän paljon. Siis se on ihan huikeeta nähdä niin kuin se, jotenkin se rohkaistuminen. Ja monesti, tiedättekö, kun mielenterveyspuolella on paljon kaikkia niin kuin termejä ja diagnoosia, mitkä risteilee edestakaisin. Nämä ihmiset voisivat mennä jotkut myös nimikkeellä sosiaalinen ahdistus tai sosiaalinen jännitys. Juuri tai nimenomaan. Nämä tai masennus. Kyllä. Tämäkään ei ole kyllä tullut millään sellaisella diagnoosilla kuin estynyt persoonallisuus. Se vaan on niin kuin ehkä sen persoonallisuuden niin kuin ydinjuttuja, että on tämmöinen rajoittu. Ehkä voi olla aika ujo ihminen pohjimmiltaankin jo ja sitten just ne lapsuuden ympäristöt. Millä tavalla on. Ja sitten ehkä semmoinen, mä oon huomannut semmoisen yhtälön itse, jossa vaiheessa on ollut aika narsistiset vanhemmat, tosi voimakkaasti, niin sitten voi olla, että se lapsi on tullut semmoiseksi pelkääväksi, semmoiseksi estyneen oloseksi jotenkin. Että se voi vaikuttaa aika paljon se vanhemman toimintatyyli. Kyllä. Jotenkin pelkää ja sitten jos se yhdistyy esimerkiksi koulukiusaamiseen, niin soppa on valmis. Et sitten se on tavallaan, että se kokemus, että mä en ole kauhean merkityksellinen ja musta ei ole välitetä ja nyt se tulee todistetuksi, että maailma on vielä paha ja mun on paras niin kuin vetäytyä välttelemään tämän kumppanin kanssa, jonka mä löysin ja meillä on tällainen oma turvapesä ja pidetään kaikki vaarat ulkopuolella. Toi on mun mielestä aika sellainen tyypillinen kompo. Mutta jälleen kerran, tähän ei tarttettu sanaa persoonallisuushäiriö, jotta tätä ei, ihmistä niin. Voisi auttaa. Tämä meni hyvin ilman. Et tavallaan niin kuin, varmaan me ollaan Villen kanssa aika sille
kaksisuuntaisia tämän kanssa, että halutaanko me puhua näitä läpi vai ei, koska nämä on tavallaan hölmöjä, mutta niin. Samanaikaisesti me halutaan normalisoida näitä. Että kyllä. Nämä on just niin, jokainen meistä tuntee yhden tällaisen jokaisesta vähintään, jota me täällä käydään läpi. Siis se on just niin, että varmaan jos minä ja sinä saataisiin päättää, niin me ei käytettäisi noita erillisiä termejä, mutta mä tiedän myös, että varmaan jos me katsojat saisi, että no kiinnostaako teitä narsismi ja vaativa persoona ja näin, niin varmaan aika moni toivoisi, että niitä jotenkin kopastaisi läpi. Pitäisikö meidän Big Bad Narcissism ottaa tähän seuraavaksi? Ja otetaan narsistinen persoonallisuus tai... Nythän niin kuin mä oon huomannut, kun mä oon tehnyt TikTokia paljon, että siinä on ehkä semmoinen sana, yksittäinen sana, joka kiinnostaa ihmisiä eniten. Ja sitten narsismi, narsisti, kaikki tämmöinen, niin on vähän niin kuin sekavaa somessa, että no mikä tarkoittaa mitäkin. Nämä on melkein kokonaan yrittänyt, ei se ole vielä onnistunut, mutta lopettaa narsisti sanan käytön, vaan mä aina käytän narsismia, koska mä jotenkin haluaisin kuvata, että se on semmoinen skaala, jos tuolla on supernarsisti, jolla on kaikki ne piirteet. Semmoistakaan ihmistä ei ole varmaan, kello on kaikki. Ja tuolla on se, kello ei ole yhtään. Niin oikeastaan kukaan meistä ihmisistä ei ole jommassa kummassa päässä tätä skaalaa, vaan kaikki on jossain siitä skaalasta. Mutta että jos me nyt otettaisiin tälleen käsittelyyn narsistinen persoona, niin miten sä avaisit sitä? Tämäkin on aivan ihana topikki. Mä oon kirjoittanut sieltä Wilfeelis-sivuilta, missä on niitä artikkeleita, niin sieltä löytyy kaksi mun blogia tässä, missä yhdessä käydään läpi narsismierityyppejä, ja sitten yhdessä käydään vähän tällaisia vinkkivitosia, että miten niin kuin pääset kehittämään sitä omaa narsismia vähän niin kuin kevyempään suuntaan. Arkikielessä tietysti narsisteina me ajatellaan tällaisia itsekeskeisiä, omahyväisiä, itserakkaita ihmisiä. Me kliinisesti me puhutaan sitten ohutnahkaisista ja paksunahkaisista narsisteista. Ja paksunahkainen on sellainen, jonka mitkään nuolet ei mene sun ihon läpi. Että se on just tällainen itsekeskeinen, itseriittoinen. Se on se perinteinen narsisti. Niin. Ja se ohutnahkainen on sitten tämä, että se on koko aika sen niin kuin sisäisen kärsimyksen kanssa. Että mä en riitä mihinkään, musta ei ole mihinkään, mä oon hävettävä, täysin niin kuin mitätön ja arvoton. Että ne on tavallaan vähän niin kuin toistensa vastakohtia, mutta tällaisen paksunahkaisen narsistin takanakin on nimenomaan se hauras itsetunto. Että sielläkin on se niin kuin syvä kokemus sellaisesta mielettömästä arvottomuudesta, ihan mielettömästä häpeästä. Ja se on niin kivulias, että siitä on pakko päästä pois jollain niin kuin keinolla nostaa itsensä se yläpuolelle. Ja siellä kun yläpuolelle sitä ajatellaan, että mä oon nyt erityinen jotenkin, aivan erityinen ja mitkään säännöt ei koske mua. Ja että muuthan ihailee mua ja etsii sellaista paikkaa, missä tulee ihailuksi ja vähän niin kuin hyödyntää sit muita tässä vähän välineellisesti. Sitten se empatian puutehan liitetään narsismiin. Mitä se empatian puute sitten on? Niin sehän tarkoittaa sitä, että mun on vaikea eläytyä siihen, että mitä toi toinen ihminen tuntee ja kokee, jos mä toimin jollain niin kuin ikävällä tavalla vaikka. Tai mä niin kuin naureskelen jollekin, mun on vaikea ymmärtää, että miksi toi toinen ihminen ottaa sen itteensä. Et siinä mielessä se itsekeskeisyys ja siihen, että miettii sitä, että miten asiat multa on ja oikeuttaa ne. Että jos mä kerran tunnen vihaa, niin ei mitään väliä, vaikka mä loukkaisin sitä toista, koska se oli mun oikeus. Että tämä voi olla siinä mielessä aika häikäilemätöntä, tällainen narsistin toiminta pahimmillaan. Mutta hei, muistetaan, että narsismi on ulottuvuus. Ja siellä toisessa päässä on jotain, mikä lähentelee tervettä itsetuntoa ja sellaista, näettekö kaikki sellaisen pienen 3-vuotiaan lapsen, joka osaa kaiken ja tietää kaiken ja osaa lentää ja osaa tehdä kaiken. Ja sittenhän me vasta opitaan kasvatuksen myötä just se empatia ja sitten sellainen tasaveroisuus ja ei saa ottaa toiselta kädestä ja nyt jaetaan ja miltäköhän tuosta olisi tuntuu ja nyt paijaa. Eli me opitaan nämä kaikki muut jutut. Ja jos me ei näitä opita, niin se jää kehittymättä tämä empatia. Eli siellä on siinä mielessä ihan niin kuin selviä kehityksellisiä vaurioita. Kyllä. Ja, tai sitten niinkin, että on ollut liian häpäisevää se kasvatus. Jalasta on, kyllä sä oot huono ja kyllä sä oot ilkeä ja aina noin, jolloin lapsi kehittää sen uhmaavan yläpuolella olevuuden. Mm.
Tuossa kohtaa tuli hyvä muistutus siitä, että persoonallisuusvaje tai häiriö tai miksikä niitä kutsutaankaan syntyy varhaisemmin kuin mitä yleensä ehkä ajatellaan. Saattaa olla, että tuosta ihmisestä on tullut tuommoinen 20-vuotiaana. Ei, kyllä se on niinku rakentunut sen jo siellä varhaisessa lapsuudessa niistä, osa niistä rakenteista ja vajeista ja just se pikku lapsena esim. Mulle tuli mieleen, että se voi olla aika ikäisen 3V. Joo, kyllä. Tiedätkö Ville, että minkä ikäisenä mä oon tehnyt tällaisia varhaisen vuorovaikutuksen juttuja, tein aikanaan monta vuotta. Minkä ikäisenä rakentuu tällainen niin kuin empatian periaatteet? Mulle tulee jotenkin mieleen, että se olisi just joku 2-4 tyyli. Puoli vuotta. Puolivuotiaana. Siinä lapsi oppii vastavuoroisuuden elementit. Mä puhun, nyt puhuu äiti. Oh, nyt on sun. Mulla on puolivuotias poika kotona. Niinpä, nyt treeni. Ja arvaa mitä mä huomasin yksi päivä. No. Meillä oli jotenkin joku pieni kiista kotona ja sitten se poika yleensä, niin kuin, se oli ihan normaali, se tosi rennosti oli makaili siinä maassa. Ja sitten kun se huomasi, että on vähän riitaa, niin se rupesi nauramaan. Sille, voi muru. Se yritti niin kuin virkistää. Piristää. Ja kyllähän sitä huomaa, nyt kun sä sanoit, niin se vastavuoroisuuden. Siis se on todella vastavuoroinen tällä hetkellä. Se reagoi sinun ilmeisesti. Se katsoo sun kasvoja koko ajan silleen tosi kiintyneesti. Ja siinä lapsi jo ymmärtää sen, että kuunnellaan välillä, puhutaan välillä, kuunnellaan välillä, puhutaan välillä. Se on ne empatia ensiaskel. Joo. Tuo oli hyvä. Jotenkin aina, niin kuin, aina yllättyy uudelleen, että kuinka varhain ihminen oppii tietynlaiset ilmiöt ja miksi niihin on niin vaikea päästä käsiksi. Ja sitten hirveän surullista myös, kun miettii se, että me tiedetään tutkimuksesta, jos on vanhemmalla joku masennus, niin hirveän monesti se ei yksinään aiheuta, että lapselle tulee jotain vaurioita, koska vanhempi ehkä jaksaa sitten kuitenkin lapsen kanssa ihan niin kuin riittävällä tasolla. Mutta sitten jos siellä on syvää masennusta, tai sitten siellä on sekä masennusta että hirveästi huolia, jotka vie sen kaiken energiaan, niin eihän siinä vanhemmalla riitä sitä aikaa ja energiaa virittyä niihin pienen lapsen. Joku lapsi voi olla ilmaista hirveä ihan pienestikin. Toinen huutaa hirveästi ja sitä voi olla huomaamatta. Kun taas toinen hirveän pienesti sieltä jotenkin katsoo ja yrittää saada huomiota, niin vaatiihan se ihan hirveästi siltä aikuiselta, että näkee nämä kaikki lapsen aloitteet. Tämä on ihana kuitenkin, kun sulla on tuommoinen ajatus näistä kaikista, että nämä on just tämmöisiä, me ollaan vähän niin kuin antimedikalisaatio tässä kummatkin. Mä huomaan, meillä kummallakin ei, niin kuin ei ole hirveän iso. Mä muistan, kun mä menin terapiakoulutukseen ja sitten me puhuttiin niin kuin eri häiriöistä niin kuin, ja niiden tasoista jotenkin ja tälleen. Sitten mä sanoin, että onko meillä pakko olla näitä, niin kuin, näitä tasoja. Niin kuin, psykoottiset häiriöt ja persoonallisuushäiriöt ja neuroottiset häiriöt. Kaikki oli silleen vähän katsoa, että mitäs nyt tapahtuu, että miksi toi tolleen. Sitten mä jotenkin taivuin siihen. Nyt kun mä juttelen sun kanssa, niin mä huomaan uudelleen, että miksi hitossa meillä täytyy olla niin kuin niin. Miksi? Kun ne on sanoja. Masennus, ahdistus, epävakaa. Ne on niin kuin sanoja. Niihin ei voi tarrata yhtään sen enempää kiinni kuin mitä niihin voi. Ne on niin kuin lupia olla, mutta ne on vaan sanoja. Pakko oli sanoa tämä ääni jotenkin, mutta tuli mieleen tärkeä asia, että ne on kehitetty sanaa kaikille. Niin. Ja sitten toisaalta sitten mä mietin, että missä mä oon ehkä iän myötä vähän tullut joustavammaksi, on, että mä niin kuin ajattelin, että se tasodiagnostiikka toisaalta on tärkeää. Niin nämä tällaiset yksittäiset nimet ei, ihminen on aina se oma räätälöity. Se tarkoittaa just sitä, että on olemassa ehkä just niin, joku on tosi vaikeita taso. Mielenterveyden ongelmia, jotka tarvitsee tosi paljon enemmän tukea. Ja sitten esimerkiksi masennuksessakin, jos meillä on lievä masennus, niin me tiedetään, että ei lääkkeistä ole mitään hyötyä. Jos se on vakava, niin sitten taas me tiedetään, että hei, että tässä nyt voisi esimerkiksi joku sähkö auttaa tai joku magneettistimulaatio, mistä taas ei ole sit vastaavaa, jos se on kevyttä. Sitten me tiedetään, että sit meillä enemmän kevyissä ja keskivaikeissa kuitenkin on se terapeuttinen työskentely ja nämä kaikki itsetyöskentelyt, mikä on se ykkösjuttu. Joo.
Mutta tällaisiin niin kuin persoonallisuuden haasteisiin, niin näissä ei ole sit mitään, me ei auta sähkö tai meitä ei auta sitten se lääkkeet. Et nämä on sit enemmän sellaisia, niin kuin, mistä pitää pois oppia ja oppia jotain uutta tilalle. Kyllä. Onko meillä vielä, Katri? No ainakin meillä on. Meillä on aika montakin, mutta nyt valitaan. Tuossa narsismista voidaan puhua joku toinen kertakin, kun se on niin ivaa. Siitä voisi ottaa ihan niin kuin, pitäisikö ottaa niin. Katri tuossa, kun sä oot kiireinen ihminen, mutta joskus vaikka keväämällä, niin otettaisiin ihan semmoinen narsismi käsittelevä ilta. Mm. Jotenkin, meillä oli jo yksi, mutta mä huomaan, että mä haluaisin sulta itsekin oppia lisää. Niin joo, semmoinen siitä on kiva niin kuin puhua. Mä uskon, että mä ainakin nuoria ihmisiä tapaan, jotka miettii itse tosi paljon, että onks mä narsisti. Mulle joku sanoi, että mä oon narsisti. Että sitä käytetään vähän niin kuin silleen haukkumasananakin. Nuoret niin kuin toisiaan. Ja se on mun mielestä oikein kauhean raskasta, että hei, että meillä on ihan oikeasti sitä tervettä narsismia. Ja saa olla. Jokainen meistä on itsekeskeinen. Ja se on tervettä olla, ajatella itseään ja omia halujaan. Ja sellainen tietty narsistisuus kuuluu siihen niin kuin kasvuikään. Kyllä. Et me tiedetään, että ne aivot vielä pirahtaa tosi paljon tuossa 18-21-vuotiaana, ja sitä myötä kehittyy vielä sellaista niin kuin viisaampaa empatiaa. Kyllä. Et siihen asti, että meissä voi olla aika, joskus ihan normaalikin, että me suojautudaan vaikeilta tunteilta vähän kylmyydellä, kyllä, nostamalla itsemme jonnekin pois. Eikä tämä tarkoita sitä, että on narsisti tai että on nimenomaan joku huono ihminen, vaan me nähdään nämä niin kuin tällaisina haavoittuvuuksina, mitä meillä on persoonassa ja joiden kanssa me voidaan kamppailla ja ikään kuin kehittää itseämme eteenpäin. Mm. Joo. Joo. Ja jos jotain haluaa niin kuin jättää mieleen semmoisesta vakavasta narsismista, niin on, että se kannattaa niin kuin muistaa, jos elämässä kohtaa narsistisen persoonan, että se ei ole todellakaan vahva ihminen sisimmiltä, vaan se on. Ja sitten multa aina joskus kysytään, että no mitä tapahtuu, jos narsisti niin kun menee vähän niin kuin rikki ja se ei. Tai mitä sitten, jos se ei toimikaan? Sitten ne ihmiset on tosi rikki sen jälkeen. Ne on, niin kun, ne on oikeasti sitten hädässä. Joo, kyllä. Ne on tosi hädässä. Siinä on niin kun ihan tämmöinen, mä sanoisin jopa niin kuin, siinä on ehkä semmoinen itsetuhoinen riski olemassa, jos narsisti pistetään oikein koville. Kyllä. Koska se on niin heikko se sisin jollain tavalla. Kyllä. Tai sitten sellaista kroonista masennutta tyhjyyttä. Toisaalta sitten voi olla sitä raivoakin, mikä suuntautuu vihana myös sit ulospäin. Kyllä. Impulsiivisuutta, jos siihen yhdistyy. Mutta en mä tiedä, mulla on ollut tosi kivoja kokemuksia nyt parin viime vuoden ajalta, jossa mä oon tehnyt narsismista kärsivien ihmisten kanssa töitä, ja mä kyllä tykkään ihan hirveästi, koska mä näen siellä sen niin kuin pienen lapsen, ja usein näillä ihmisillä motivoivina tekijänä toimii esimerkiksi se, että he ei halua olla samanlaisia vanhempia kuin vaikka omat vanhemmat on ollut, vaan he oikeasti haluaa tarjota sen vakaan kodin, ja he haluaa tarjota sen rakkauden ja huolenpidon, mutta he kamppailee sitten sen kanssa, että mikä on ulkosta ja mikä on sisäistä. Ja nyt mä varmaan sanoin huonosti, että mä tarkoitin, että ehkä siellä helposti sekoittuu ihmiselle, joka on ajatellut näitä asioita, että se mitä mä tarjoan ulkoisesti, ulkoinen hyvä ja menestys, että se ei pelkästään riitä, vaan sit mun pitäisi tarjota sellainen vanhemmuus, jossa lapsi oppii puhumaan myös vaikeista asioista. Ja se on tosi tosi hankala tehdä ilman apua tai ilman reflektiota tai pohdintaa, jolle ei ole hyvää parisuhdetta tai hyviä ystäviä tai vaikka terapiasuhdetta, jos oikeasti pääsee pohtimaan, että miten mä teen, mitä mä en osaa tehdä ja miten tämä homma kannattaisi hoitaa. Mutta hei, tämä on tosi kivaa työtä. Joo. Ihan älyttömän kivaa. Joo. Pitäisikö meidän vielä joku ottaa? Hei, meidän on pakko käydä heitä. Mitkä on semmoisia tärkeitä? Psykopaatti, sosiopaatti. No niin, anna tulla. Eli näillä on oikeastaan aika varhaiset juuret kanssa huomata ennen 15 vuoden ikä. Tämä on sellainen, rakkaalla lapsella on monta nimeä, eli puhutaan epäsosiaalisesta, antisosiaalisesta, sosiopaatista, psykopaatista. Ja tässä on nyt nämä ihmiset, jotka kaikissa elokuvissa maalataan monstereiksi. Ja nyt me muistetaan, että meillä on tässä aika erilainen terapeuttinen katsontatapa, jos me jäsennellään nimenomaan sitä kautta, että mitä tämä ihminen
mistä tämä ei ole päässyt osalliseksi, että siellä on paljon puutteita, todennäköisesti kylmyyttä siellä varhaisessa lapsuudessa ja todennäköisesti jotain kaltoinkohtelua tai laiminlyöntiä. Silloin tällaisesta ihmisestä valitettavasti kehittyy välinpitämätön muiden ihmisen oikeuksia ja tunteita kohtaan ja siellä nousee sellainen kyvyttömyys tai haluttomuus huomioida muita. Tämä voi olla impulsiivinen, vilpillinen, valehtelee, helposti ärtyy muihin, voi raivota ja toistuvasti rikkoo lakeja, ei ajattele, että ne koskee häntä. Eli sellainen yhteiskunta vastainen. Ja näissä voi olla, että jos jo tuossa niin kuin lapsena tai sitten nuorena joutuu rikollisuuskierteisiin. Osa pääsee sitten jollain keinoilla niistä myös irti. Eli tämä jälleen kerran, että näitä ei löydy pelkästään vankilossa, näitä löytyy kyllä kaikista yhteiskuntaryhmistä. Toiset vaan osaa peittää sen vilpillisyytensä enemmän. Mutta se, mikä on ominaista siis tällaisen ihmisen, että ei kadu, ei tunne häpeää, ei tunne syyllisyyttä. Vaan just mä työnohjaan paljon tällaisia terapioita, niissähän käydään nimettömänä ja täysin, niin kuin, ettei tunnisteta mitään tietoja. Mä oon just käynyt läpi sellaista, jossa ihminen on ollut väkivaltainen toista ihmistä kohtaan ja ei tunne mitään katumusta, ei mitään syyllisyyttä, vaan ainoastaan sen oman oikeutensa. Se ainut, mikä harvittaa, että joi kiinni. Ja silloin kun me kuullaan tällainen ikään kuin häpeämättömyys, mistä mä vähän aikaisemminkin puhuin, että ajatellaan yhteiskuntaa ilman häpeää, niin se kyllä panee meidän maailmankirjat sekaisin siinä mielessä, että tällainen ihminen voi tuottaa vaaraa ja uhkaa ja on vaikeaa päästä sellaiseen, tällaisen ihmisen on vaikea olla sellaisia ihmissuhteista, jotka olisi tasaverosia, vaan silloin se todennäköisesti perustuukin alemmuuteen ja ihailuun ja ylemmyyteen. Voisi myös sanoa, että semmoinen häiriö, mikä altistaa sille, että elämässä tulee ongelmia, koska ei vaan ole samanlaisia rakenteita, niin kuin empatiaa ja semmoisia yhteiskunnallisia rajoja. Ja sitten se altistaa sille, että ei oikeastaan tunne samanlailla ja yhteiskunnan normit voi olla mahdottomia. Kyllä. Tuo on niin eriävää. Hirveän surullinenhan tämä on. Tämä on kauhean surullinen, koska tässä on vaikeimmat mahdollisuudet kuitenkin ehkä sitten muuttaa aidosti. Jotta pystyisi kehittymään ja kasvamaan ihmisenä, niin pitää olla siihen halu ja motivaatio, koska sehän vaatii aika paljon ponnistelua tällainen jatkuva halu kehittyä tai niin kuin kasvaa ihmisenä. Ja jos sitä ei ole, on ainoastaan se tarve olla parempi kuin muut, niin todennäköisesti pyrkii sinne hirveän lyhytnäköisillä keinoilla. Kyllä. Sitten se voi olla väkivaltaa, muuta pelottua, että millä mä on se voimassa oleva, se vallassa oleva, ja toinen on tuolla maan matalla. Mulle tuli vielä mieleen, puhuttiinko me tämmöisestä vaativasta persoonatyypistä? Ei puhuttu. Me skipattiin vaikka kuinka monta. Vaativa persoonallisuus on, ja toiset kutsutaan myös pakko-oireiseksi, eli nyt kuulette heti, mikä siinä on. Että tässä on ihminen, joka ei kestä sitä, että asiat ei olisi hallinnassa tai järjestyksessä. Ja niinpä se näkyy ulospäin sille, että ihminen korostaa tätä järjestystä, täydellisyyttä, kontrollia. Ja se, mikä jää puuttumaan, on sitten tämä joustavuus, avoimuus ja tietty tehokkuus, kun ihminen jumittaa siinä tekemällä. Siellä on paljon yksityiskohtia, sääntöjä, aikatauluja. Kodissa pitää asiat olla tietyllä tavalla, harrastus pitää tehdä tietyllä tavalla. Voitte kuvitella, että tämä on muille perheenjäsenille aika rankkaa, kun on vain yksi oikea tapa tehdä asiat. Kaikki asiat. Tosi itsepäinen ja joustamaton. Että hankala työ maailmassa, että ehdottomasti yksin työntekijä. Tämä voi näkyä myös tällaisena saituutena ja säästäväisyytenä. Ja niin kuin vähän sellaista pitää elää vähän niin kuin sodan aikaan, että säästää ja elää jotenkin niukasti ja kurissa. Ja sitten tässä usein näille ihmisille nämä kehittää myös sellaisia pakkotoimintoja, erilaisia pakkoajatuksia. Ja tässähän niin kuin näiden pakkoajatuksien, voisi sanoa yksinkertainen se pyrkimys on, että kun ei kestä sellaista, että asiat ei ole kontrollissa tai hallinnassa, niin sitten kehittää tällaisia ajatteluja tai jotain tekemistä, jotka varmistelisi sitä, että asiat olisi jotenkin hallinnassa ja kontrollissa, joka sen hetken, kun niitä tekee, antaa sen tunteen, että nyt
nyt mulla hallus tämä juttu, mutta sitten mitkä oikeasti vaan niin kuin pitämällä tähtäimellä lisää sitä ahdistusta ja sellaista jumiutumista siihen tekemiseen. Ja se on tosi, tosi uuvuttavaa sellainen elämä. Se näyttää varmaan just niin kuin perheenjäsenille ja työkavereille, että onpas tämä niin kuin raskas ihminen, mutta se on vielä niin kuin tuplat raskaampi se ihmisen omassa mielessä. Juuri niin. Et ihan niin kuin mieletön ahdistus. Että se varmaan, mä veikkaan, että moni näistä ihmisistä jo niin kuin valmiiksi suodattaa jonkun verran sitä painetta ja semmoista tarkkuutta siihen, mikä niin kuin signaloituu ulkopuolelle. Ja se on sillä omassa mielessä niin kuin vielä vaativampi. Joo. Ja kyllä, se jotenkin sääliksi käy, koska olisi niin paljon helpotusta näille ihmisille. Mutta nämä on kyllä terapiassa semmoisia, ketkä sitten taas heittäytyy ja rentoutuu. Kyllä, joo. Ja aivan niin kuin mahtavaa, kun tällainen ihminen pääsee kyseenalaistamaan sitä omaa tapaansa katsoa maailmaa ja havainnoida asioita. Mutta sitten samanaikaisesti itse asiassa paljon mietittää, että mikä on fysiologia ja mikä on psyykeä. Että kyllä mäkin mietin, että kuinka paljon täällä voi olla sellaisia vähän, että kun ihminen jumittaa johonkin, niin siitähän tulee sellainen, ikään kuin tiedät, että on krooninen kipu. Että kipu on pois, mutta siellä on edelleen kipukokemus. Niin näissä pakko-oireissa toiminnassa voi olla samaa juttua, että vaikka siellä ei olisi enää varsinaisesti sitä niin kuin ahdistusta, mikä on aiheuttanut, niin sä edelleen ikään kuin juutut tekemään niitä. Ja se on ihan hirvittävä tälle ihmiselle, että hän ei haluaisi tehdä, hän ei jaksaisi tehdä, mutta on sen pakon ajamana kiinni tällaisessa niin kuin vankilassa. Joo. Mistä sä ajattelet just tämmöinen vaativa persoona? Onko se semmoinen, mikä tulisi aika paljon siitä, että on just tiettyä samanlaista, ehkä nähnyt lapsena paljon, tai on kohdeltu jotenkin tosi vaativasti, tai musta tuntuu, niin, tässä tai häpäisevästi. Niin, tai häpäisevästi, niin. Että hei, nyt sä teet väärin ja nolattu paljon. Ja tämä voisi olla semmoinen, mikä jatkuva epävarmuuden tunne, että mä oon vääränlainen, ja mua en ole rakastettava. Mä ajattelen, että tässä on mutta muistetaan, että näitä on jälleen kerran aivan eri tasoisia. Meillä on paljon kevyempiä koireita. Voi olla aika tavallisia, tyypillisiäkin jonkunnäköiset. Ja sitten meillä on tätä raskaampaa sarjaa. Ja mitä raskaalle me mennään taas jälleen, nyt me puhutaan näistä tasoista. Niin sitä niin kuin syvempää se kärsimys on. Ja silloin näihin yleensä sitten riittyy sellaista kroonista masennusta. Ja voi olla, tarvitsee, niin kuin, voi hyötyä sit todella vaikka tällaisista ihan niin kuin näistä sähköhoidosta tai magneettihoidosta, koska se on niin pirun jumissa se ajattelu ja se keho siinä. Mutta sitten taas nämä kevyemmät voi olla aika kevyestikin liikuteltavissa terapiassa. Yksin voi olla hankalia näistä niin kuin päästä irti. Ryhmät on ihan loistavia, jos omalla paikkakunnalla jotain ryhmiä, missä oikeasti näkee, että näillä on monet ihmiset kärsii tällaisista erilaisista pakoajatuksista ja pakkotoiminnoista. Ja sitten saa tsemppiä muilta, koska siinä niin kuin joku tänään sanoi, että please, ei enää sitä, että rohkeasti uutta kohti. Mutta se ryhmän voima, että näkee, että muut ihmiset, jotka kärsii yhtä paljon, kaikki tsemppaa, kaikki yrittää. Ja sitten se, kun näkee, että hei, se rupeaa helpottaa. Vieläkö meillä oli joku häiriö, mistä sä haluaisit mainita? Vai pitäisikö yrittää koota vielä tätä aihetta jotenkin yksin? Niin. No, hei, sitten piti arpoa kanssa. Ja arpominen kanssa. Niin, meidän pitää arpoa. Winners. Katri on kirjoittanut tämmöisen terapian tarpeessa kirjan Liisa Uusitalo Arolan kanssa. Ja nyt arvotaan ne kirjat, 2 kappaletta. Mä oon tosi ylpeä tästä kirjasta. Se oli tosi kiva kirjoittaa. Täällä joku sanoikin, BookBeatistä löytyy teidän kirja. Joku oli sieltä pongannut. Hei, mä sanoisin muutenkin, että jos tämä aihe on kiinnostunut tai on niin kuin, siinä kirjassa on mun mielestä niin kuin nämä tyypillisimmät. Ei, siellä ei ole muuta, siellä ei oikeastaan kuin ole niin kuin narsismista ja epävakaudesta. Että siellä puhutaan enemmän tällaisesta, tavallaan se lähtökohta ei ole just tällainen patologisoiva tai diagnostisoiva, vaan siellä on enemmän tällaisia tyypillisiä elämän ongelmia, että on pulmaa tunteiden säätelyn kanssa, masentaa tai ahdistaa tai just tunnesäätelyn kanssa hankaluuksia. Siellä opetetaan tosi paljon vaan niin kuin sitä just, että mitä vinkkejä olisi, että miten mä voisin lähteä itseäni kasvattamaan tai kehittämään sen oman terapiani avulla tekemällä sitä itseni kanssa. Hei, kiitos. Kiitos tosi paljon. Oli tosi mukavaa olla täällä teidän seurassa. Ihania iltoja teille kaikille vielä. Ja mä niin kuin itse muuten
voi jakaa teille sellaisen, että iltaisin kansi tehdä joku sellainen, että ennen kuin menee nukkumaan, että miettii vaikka joku 3 asiaa, missä sä oot onnistunut tänään. Ja listaat ne itsellesi siellä, kun sä siellä makaat sängyssä. Ja sitten ihan tällaiset niin kuin syvähengitykset. Et silloin kun sä mietit oikeasti sitä, että nyt mä hengitän ulos, nyt mä hengitän sisään, jos sä 5 kertaa onnistutkin tässä, niin sä saat melko varmasti paremman ja syvemmän yöunen. Et se kolahtaa heti alusta siitä, niin kun se sun pulssi laskee sitä kautta, ja sitä kautta tulee paremmin sitä syväunta siihen pätkä heti alkuun. Siinä illan univinkit vielä. Tuo oli hyvä. Yes. Tuo oli hyvä. Kiitos. Mukavaa. Poikaa hyvin. Moi. Moikka. Moi moi.